Nine Solutions on johtava Bluetooth- ja pilvipalvelupohjaisten sisätilapaikannus- ja kommunikaatioratkaisuiden toimittaja. Nine Solutions IPCS-sisätilapaikannukseen pohjautuvia edistyksellisiä turvallisuus- ja työlogistiikkaratkaisuja toimitetaan maailmanlaajuisesti terveydenhuolto- ja turvallisuussektoreille. IPCS 9 Lives on kokonaisratkaisu, joka mahdollistaa erittäin kustannustehokkaat vanhusten ja sairaiden palveluiden keskitetyn hallinnan. Riippumatta siitä, ovatko asiakkaat sairaaloissa, palvelutaloissa tai asuvatko he kotonaan. Enää ei tarvita useita eri ratkaisuja. IPCS 9 Lives-järjestelmä yhdistää kaikki asiakkaan kohteet yhden ja saman käyttöliittymän alle, riippumatta niiden maantieteellisestä sijainnista. IPCS 9 Lives on erittäin kehittynyt hoitajakutsu ja henkilökunnan turva- ja toiminnanohjausratkaisu, joka mahdollistaa kokonaan uudella tavalla muistisairaiden ja vanhusten kotona asumisen laitosten sijaan. Metsolan kartano on vuoden 2010 lokakuussa valmistunut ikäihmisten palvelutalo, joka tarjoaa 139 senioriasuntoa yli 65-vuotiaille ikäihmisille. Metsolan kantavana ajatuksena on tarjota hoivaa ja yhteisöllisyyttä. Metsolan kartano luottaa IPCS 9 Lives-järjestelmään, jonka avulla voidaan hoitaa muun muassa talon hätä- ja apukutsut, muistisairaiden kulunvalvonta, toiminnanohjaus, tapahtumalogit ja raportit. Järjestelmä mahdollistaa myös omaisportaalin, jonka kautta omaiset voivat näin sovittaessa seurata internetin välityksellä kodin tapahtumia.